Lehtori Nurmio tässä terve. Tällä videolla mä esittelen teille vähän reilu 20-metrisen Sunseeker Predator 64 huvijahdin. Lähdetäänpä katsomaan vähän tarkemmin, että minkä tyyppinen alus on kyseessä. Pituutta tosiaan on 20,1 metriä ja leveyttä 4,9 metriä. Syväystä alus ottaa semmosen 1,5 metriä ja painona semmonen 29 tonnia. Eli ihan kohtuullisen kokoinen alus kyseessä. Mennään sitten vähän katselemaan tarkemmin yksityiskohtia. Tuommoinen asiallinen uimataso tuossa perässä ja tiikillä päällystetyt kannet. Ja tästä takaa löytyy tämmönen kiva avotila, missä on muutama sohva ja sitten löytyy pöytää. Ja myös tuommoinen perus wetbaari, missä on jääpalakone ja pesuallas ja sähkögrilli tossa nyt. Ja jos helteinen päivä yllättää tai pieni sate sattuu tulemaan, niin saadaan tämmönen pieni katekin näppärästi tosta napin painalluksella tänne takatilan suojaksi. Mut mennään sitten katsomaan noita sisätiloja tähän väliin. Eli tullaan sisälle, niin tossa on tommoset hyvin avautuvat liukuovet ja sitten on hyvin ikkunapintaa ja mukavat oleskeluryhmät ja aika massiivisen kokoinen pöytä löytyy heti tästä sohvaryhmän yhteydestä. Ja heti huomio kiinnittyy myös, että aika iso kattoluukku tässä on, minkä saa auki. Säilytystilaa on ihan mukavasti tarjolla. Ikkunat on ihan avarat, näkyvyys on ihan hyvä. Katsotaan seuraavaksi vähän tätä komentosiltaa, sitten voitaisiin melkein sanoa jo tässä tapauksessa. Mukava tommonen leveämpi sohva, mistä on sitten seurata kipparin työskentelyä. Siinä näkyy vähän sitten navigointielektroniikkaa ja käyttökytkimiä ja sieltä löytyy moottorin hallintalaitteet ja peräohjaajapotkurit ja keulapotkurit. Siellä on plotteria ja moottoreiden sitten noita tarkempia tietoja saadaan esille. Ja maininnan arvoinen ehdottomasti on tää kipparin istuin, josta löytyy aika monipuolista säätöä, että varmasti erikokoinen kippari ja erilaisissa olosuhteissa löytää sitten sopivan ajoasennon siitä. Ja sitten löytyy avattava ikkuna. Ja hallintalaitteiden lisäksi täältä löytyy tietenkin myös kaukosäädin, joka helpottaa sitten rantautumista. Eli aika asialliset olosuhteet löytyy siitä kipparille. Seuraavaksi lähdetäänkin sitten katsomaan tänne alemman kannen tiloja. Ja heti ensimmäisenä kun tänne päästään, niin tulee vastaan keittiö. Siellä on mikroaaltouuni ja kunnon kokoinen pesuallas ja siinä on sitten jääkaappi koko korkeudeltaan, eli löytyy kylmäsäilytystilaa erittäin asiallisesti ja tietenkin myös astianpesukone totta kai löytyy varusteena. Kaappitilaa on myös täällä keittiössä hyvin ja sitten tämmönen mukava ulosvedettävä kaappi mausteille ja kaikille muille säilytettävälle tavaralle. Hyvin käytännöllinen ratkaisu. Ja tietenkin tossa kun kokkaillaan, niin vaihtoehtona on myös jäädä syömään tänne tällekin kannelle. Ja siinä on avattavaa kylkiikkunaa ja sitten mennään eteenpäin tonne, niin päästään sitten tänne keulakajuuttaan. Siellä on kans hyvän kokoiset ikkunat ja löytyy kattoluukkua sitten myös. Ja tämän kokoisessa aluksessa tietenkin pääsee tuosta sängyn ympäri hyvin tai sängyn vierelle hyvin kävelemään. Niin tämmöiset sängyn petaamisasiat ja muut on aika paljon helpompi sitten järjestää. Täältä on oma kulku, sitten myös WC-tilaan, jossa on myös suihku. Katsotaan sitä seuraavaksi tarkemmin. Eli tästä pääsee niin sanottuun päivä WC-tilaan, joka on sitten ton hytin käytettävissä omalla ovellaan. Siellä on ihan erillinen suljettava suihkutila, kunnon pesuallas siinä ja suihkusta löytyy sitten tämmönen niin sanottu sadesuihku myös. Ja tuossa näkyykin sitten se ovi, josta on se erillinen kulku keulakajuuttaa. Jatketaan kierrosta ja täällä löytyy myös oma televisio totta kai tilasta. Ja makuuhyttejä löytyy seuraavana tässä, eli täällä on 2 tämmöistä erillistä sänkyä ja on hyvän kokoiset säilytystilat ja samalla tavalla kunnollinen runkoikkuna tossa.
Ja jäljellä meillä tietenkin hyteistä on sitten tää omistajan hytti, mutta tästä matkan varrelta löytyy pyykinpesukone. Saadaan pyykkihuoltokin sitten veneillessä hoidettua näppärästi. Ja omistajan hytti on sellainen, että tuosta matalemmalla kohdalla keskimittainen suomalainen mies mahtuu hyvin seisomaan, ja jos sattuu pari metriä pituutta olemaan, niin sitten vähän joutuu olemaan nöyremmässä asennossa. Löytyy tommonen sohva tästä, yöpöydät totta kai, ja ihan kohtuullisen kokoiset runkoikkunat, jossa löytyy sälekaihtimet samalla tavalla kuin tuolla ylemmässäkin kerroksessa. Televisio kuuluu totta kai varustukseen. Ja täältä löytyykin sitten omistajan hytin erillinen WC-tila. Siinä on kunnollinen pesuallas ja kunnolliset peilit ja muut. Ja totta kai suljettu oma suihkutilansa. Ei kastu sitten koko WC-tila suihkussa käynnin jälkeen. Ikkuna löytyy täältäkin. Ja esiteltävähän ei suinkaan lopu tähän, vaan jäljellähän meillä on moottoritilan lisäksi myös venetalli ja keulakannen tilat. Lähdetään katsomaan niitä seuraavaksi. Ja keulakannellehan meidät johdattaa tämmöiset asialliset portaat. Ensin noustaan tuohon sivukannelle ja siitä löytyy kaiteita, löytyy tuosta päältä aluksi ja sitten on ihan hyvän korkuiset kaiteet tässä aluksen sivulla. Sitten tässä keskellä keulakantta löytyy tämmönen auringonnottotaso ja tietenkin ankkuri löytyy keulasta. Ja muista ihmeessä tykätä videosta. Ja jos vene-esittelyt yleisesti kiinnostaa, niin kannattaa harkita kanavan tilaamista. Aika paljon näitä esittelyjä on tullut tehtyä ja lisää on luvassa. Ja kanavan tilaaminenhan on luonnollisesti täysin maksutonta. Ja vilkastaan tässä vielä samalla muuten tätä kattoa täällä, erityisesti tätä avattavaa kattoluukkua. Kyllä tää niinku kauniilla päivällä tuo ihan hyvin sitten avaruutta ja ilmavuutta tää kattoluukku. Seuraavaksi otetaan toi moottoritila, tai tässä tapauksessa konehuone käsittelyyn. Eli täältä löytyy 2 kappaletta 1015 hevosvoimaisia Caterpillarin dieselkoneita. Ja muutenkin mainitakseni varusteita, mitä täältä löytyy. Niin tässä veneessä on muun muassa ilmastointia, generaattoria. Tässä vähän tämmöistä yleissilmäystä tähän moottoritilaan. Ihan kohtuulliset tilat täällä on huoltoa varten. Siinä vilahtaa vähän maasähkön sähkökeskuksia automaattisulakkeilla. Noin. Tuommoinen yleissilmäys moottoritilaan tai konehuoneeseen. Sitten voidaan laittaa kansi kiinni ja höräytetään nyt koneet käyntiin, niin kuulette millainen ääni tulee. Aika hiljainen on. Tämän jälkeen vielä venetalli tuolla takaa ja sekin avautuu tietenkin mukavasti nappia painamalla. Ja tähän veneeseen sisältyy tämmönen Williamsin jettivetonen tenderi sitten mukaan. Ja jos tästä veneestä oikein innostut, niin tää itse asiassa on myynnissä tällä hetkellä. Laitan tuohon kuvaukseen linkin, sieltä pääsee katsomaan. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Se on moro.